Mä koen, että mulla sydänvika ei ole mikään sairaus, vaan se on niin kuin osa mua. Se on mun oma rakenne, persoonallinen sydämen rakenne. Ei ehkä ihan yhtä toimiva kuin muuten terveet sydämet on, tai sellaiset sydämet, mitkä on niin kuin semmoisia ideaalisen mallisia, mutta mun sydän on niin kuin oma mallinen, se ei ole sairaus. Olen Henna-Liina, olen sydänaikuinen. Minulla on mies ja 3 lasta ja 2 kissaa ja koira kotona Vetelissä, mistä olen lähtöisin, ja työskentelen hammaslääkärinä. Minulla on aortan ahtauma ja aorttaläpän ahtauma, ja tällä hetkellä on tekoläppä sydämessä. Mun sydänvika löydettiin, kun mä olin 2 kuukauden ikäinen, silloin oli ensimmäinen leikkaus, ja leikkauksia on ollut nyt 4. Mä kyllä kerron kaikille sydänviasta aika helposti, ei se mua niin kuin haittaa tavallaan, mä koen, että se on rikkaus. Että mulla on ollut vaikeampi polku kuin monella muulla. Mä en koe, että sydänvika olisi rajoittanut elämää, koska ei, silloin kun on huonossa kunnossa ei tee mieli liikkua tai muuta, silloin se ei tunnu rajoitteelta, vaan silloin tulee tehtyä asioita, mitkä on niin kuin oman jaksamiseen sopivia, joten ei mä koe, että sydänvika olisi rajoittanut mun elämää mitenkään. Elämä 3 poikalapsen äitinä on aika vauhdikasta välillä, ja sitä kuntoa sitten, että jaksaa sitä arkea, eläinten hoitoa ja työelämää ja kaikkea, niin pidän huolta kunnostani, urheilen sen verran, mitä tavallaan oman kuntoni kanssa pystyn, oman sydämeni kanssa. Ja pidän yllä sitä kuntoa, että jaksaisi mahdollisimman pitkään sitä työelämää ja saa lapset kasvatettua aikuiseksi. Sydänviassa positiivisia asioita on ehdottomasti sydänystävät ja yhdistyksen toiminta tietenkin, ja sitten se elämän asenne, mitä sydänvika on tuonut, että on tullut elettyä tavallaan silleen, että en mieti huomista, en mieti, että teen huomenna, teen asiat nyt, ja olen ehkä rohkeammin tehnyt päätöksiä, mitä olisin tehnyt ilman sydänvikaa.